Me tarvitsemme osaamista, sivistystä ja lukutaitoa tässä monimutkaistuvassa ja yhä nopeammin muuttuvassa maailmassa enemmän kuin koskaan ennen. Se on perusoikeus jokaiselle. Ja itse asiassa sivistyksen, osaamisen ja lukutaidon puute on pahempaa kuin taloudellisen tasa-arvopuute. Koska ilman lukemisen osaamisen taitoa ihminen ei voi parantaa omaa henkilökohtaista, taloudellista tai sosiaalista asemaansa. Hän rampautuu, ei voi vaikuttaa tärkeänä osana omaa yhteisöään, politiikkaa, laajempaa päätöksentekoa. Siksi lukemisen, osaamisen ja ymmärtämisen taito on niin olennaista. Se on myös olennaista siksi, että maailma on yhä monimutkaisempi ja ympärillämme on yhä monimutkaisempia ja myöskin paljon valheellisia viestejä. Meillä täytyy olla kyky ymmärtää kuvallista viestintää, median viestintää, erilaista uutisointia. Kyky ymmärtää myöskin taidetta, kulttuuria, kaikkea sitä, mikä on meidän ympärillä. Se on sitä laajennettua lukutaitoa. Tämä merkityksen oivalsi jo aikanaan Daniel Medevlaan 300 vuotta sitten, kun hän todellakin teki lapsen parhaan tavaran, aapis. Hän oli osana sitä suurta sivistysprojektia, jolla Suomeen rakennettiin lukutaitoa, koulutusta, pärjäämisen edellytyksiä ja tasa-arvoedellytyksiä. Sitä on todellakin syytä muistaa ja juhlia, ymmärtää ja arvostaa historiansa. On hienoa, että tätä muistetaan. Ja on hienoa, miten tämä myöskin kytkeytyy osaksi eurooppalaista sivistyksen ja lukutaidon perimää. Kun tuolla Euroopan parlamentin istunnoissa olen Strasbourgissa ja Gutenbergin aukiolla, on hienoa ajatella ja muistaa, että osa lukutaidosta ja osaamisesta, kirjan painaminen, se olennainen oivallus, miten sitä viestiä monistetaan myöskin laajasti saataville, on lähtenyt liikkeelle. Tämä kytkee niin Pälkänettä kuin Strasbourgia. Toinen keksijä levitti kirjan painannan, toinen teki sen ensimmäisen aapisen. Tältä pohjalta on hyvä rakentaa Suomea ja Eurooppaa eteenpäin.